perkele! Voi vittu! Oi saatana! Oi saatana! Satana! Voi vittujen vittu! Sirkka mummo se täällä soittaa. Etkö sitä pääsis kaupasta hakkeen mulle maitua, makkaraa ja sokeria? Kun ei tätä ehkä äänijäksi mä lauvalla elolla lähty tuonne. Oisa se kiva, jos onnistuu. Ei mulla on muuta. Jumalauta!
vittujen vittu. Voi vittu! Voi vittu! Saatana. Sana. Voi vittujen kevät! Perkele! Thank you.
auta! Satana. Jumalauta! Claro. Helvettiä! Nähdään. Oi vittu! Satana.
perkele! Vittu! Mitä helvettiä? Jumalauta! Voi saatana! Voi vittu! Oh.
Mm-hmm.